Käykö tää sulle usein? Sä tuut koulusta kotiin ja sulla on joku asia, mitä sä oot niin paljon halunnut tehdä. Sä oot silleen, että jos mä teen tän asian, tää auttaa mun päivää tosi tosi paljon. Eli esimerkiksi vaikka mene salille tai kuvaa YouTube-video tai tee sun läksyt tai jotain tällaista. Ja sä oot koko päivän ajatellut, sit kun mä tuun koulussa, niin mä teen tän asian. Mut sit kun sä tuut koulusta kotiin, sä oikeesti niin kun keksit kaiken maailman tekosyyt siihen, että sä et tekis sitä asiaa, mitä sä haluat tehdä. Sä oot tälleen, aha, mun kannattaa syödä välipalaa. Aa, mä voisin nukkua pikku päivän, että aamu kaveri laittoi mulle viestiä. Aa, sä haluu puhua tästä asiasta, mä puhun sen kanssa 15 minuuttia. Aa, nyt mä vähän scrollaan IG-riille. Tai sä et edes ajattele, vaan ne vaan varastaa sun energian. Mä scrollaan vähän IG-riille. Sit siitä tulee TikTokissa vaikka sulle vastaan, tulee joku sun lempivideo jostain sun videopeliin liittyen. Sä oot silleen, aa, mä oon unohtanut tänään pelata tätä videopeliä, mun pitää tehdä tää asia. Sit sä pelat videopeliä, yhtäkkiä on mennyt 3 tuntia päivästä. Ja sä et enää ehdi tehdä sitä asiaa, mikä oikeesti olisi kehittänyt sun elämää ja auttanut sua tosi paljon. Ja mulle käy tälleen käytännössä samalla tavalla tosi tosi usein. Ja sen takia mä myös teen tämän videon. Tää on vähän niinku muistutus mulle itselleen, että miten mä pääsen eroon tästä asiasta. Eli käytännössä mitä mä yritän tehdä joka päivä on se, että mä menen aamulla salille, sit mä menen kouluun, koulun jälkeen mä teen mun YouTube-videot ja sit mä menen illalla vielä treenaan. Ja tossa on mitä mä yritän tehdä joka päivä. Mut varsinkin nyt kun koulu on alkanut ja mä en ehdi nukkua niin pitkään. Ja mä myös illalla mä en ollut niin nopea, että mä menen nukkua, että mä oon nukkunut vähän huonosti tässä viime aikoina. Niin mä oon ollut aika väsynyt, kun mä tuun koulusta kotiin. Mut silti koulussa mä oon ollut tavallaan yhtä väsynyt, mut mä oon silleen puristanut energiaa itsestäni ulos, että mä jaksan opiskella ja tälleen. Mut sitten kun mä tuun kotiin ja mulla on se sänky mun vieressä, mulla on tässä, kun mä kuvaan mun videoa, niin mulla on tässä tietokone, mulla on tässä kamera, mä voisin heti alkaa kuvaa, mut mulla on myös tässä vieressä sänky, johon mä voin mennä ottaa pikkuja päivoonet. Joten mä menen nukkuun, tai mä menen mun sänkyyn. Mä en tee kauheasti mitään niinku huonoja rutiineja, että mä vaikka käytän somei tai pelaan videopelejä tai jotain tällaista. Mut mun tavallaan huono rutiini on nukkuminen päivällä. Ja mä tiedän, mä pystyn fiksaan se sillä, että mä nukun yöllä enemmän. Ja mä oon yrittänyt kehittää sitä myös tosi paljon, koska mä tiedän, että se kehittää mun elämää. Mutta mä tiedän, että vaikka mä oon vähän väsynyt, mä silti pystyn tehdä ne tarvittavat työt. Mut sit kun mä menen tähän sänkyyn, yhtäkkiä mä nukahan ja mennyt 2 tuntia. Ja mä en ehdi tehdä videoita. Mä en ehdi tehdä niitä videoita, mitä mä haluan. Mut vertaa sitä esimerkiksi tähän päivään. Mä tulin koulusta. Ensimmäinen asia, mitä mä teen, mulla on vielä samat vaatteet, kun mä tulin koulusta. Mä oon vielä vähän hikinen, mä en oo käynyt salin jälkeen ees suihkus. Ja mä suoraan istuin tähän, ja mä suoraan aloin kuvaa näitä videoita, koska mä olin käsikirjoittanut nää jo eilen. Ja mä eilen lupasin itselleni, että just tähän aikaan mä kuvaan nää videot. Ja mä saan niin paljon enemmän aikaa sillä, että mä en tavallaan viivyttele. Ja tässä videossa mä kerron kaikki asiat, mitä mä tiedän siitä, että miten päästä eroon viivyttelystä, koska jos sä et viivyttele, jos sä et koko ajan työnnä sitä isoa niin kuin tehtävää, mitä sä haluat tehdä eteenpäin, niin sä oikeesti näet niin paljon enemmän kehitystä sun elämässä ja saat niin paljon enemmän aikaa. Joten jos et tiedä vielä, kuka mä oon Joonatan, mä teen tällaisia videoita, jos mä yritän auttaa just sun elämää kertomaan mun omista kokemuksista ja omista asioista, mitä mä oon oppinut, esimerkiksi vaikka kirjoista, tai just suurin on se, että mitä mä oon tehnyt mun niin kuin omassa elämässä. Joten jos sä haluat liittyä tähän niin kuin liikkeeseen mukaan, niin jos kaikki tälleen nuoret yrittää kehittää itteensä ja kannustaa toisiaan, niin liity meidän Discordiin ja tilaa tää kanava. Se oikeastaan auttaa tosi paljon, että sä tilaat tää kanava, koska meidän tavoitteen on kasvattaa tää liike 10 000 ihmiseen tähän vuoden loppuun mennessä. Ja seuraamaan myös IGs, mä en postaa sinne kauheasti, mutta se vaan auttaa mua tosi paljon, jos sä silleen tykkäät musta, tykkäät miten mä puhun ja mistä asioista mä puhun, niin se varmaan olisi hyvä ratkaisu sulle, follaa mua IGs, sekin löytyy descriptionista. Joten, ensimmäinen ratkaisu viivyttelyyn, josta me just puhuttiin, on se, että sä aloitat heti. Et jos sä oot vaikka sopinut, että aamulla sä teet jotain. Esimerkiksi huomenna aamulla mä aion tehdä tälleen. Kun mä eilen käsikirjoitin 5 videoa, ja nyt mä kuvaan 5 videoa, ja huomenna mä aion taas käsikirjoittaa 5 videoa. Koska mun pitää päästä vähän tälleen edelleen näissä videoissa, koska mä menen lomalle. Ja mä haluun vuoden loppuun mennessä ainakin postaa joka päivä, että mä saatais tää 10 000 tilaa täyteen. Niin mitä mä aion tehdä, on se, että mä aloitan ihan heti. Kun mä herään, mä en pese mun hampaita, mä en mene suihkuun, mä en syö, mä en tee mitään tällaista. Vaan heti kun mä tuun tästä sängystä, mä istuudun tietokoneen ääreen ja mä teen sellaisen 10-15 minuuttia, mä vähän käsikirjoitan, että mä pääsen vähän siihen moodiin. Sitten kun mä oon kirjoittanut ton verran, joko mä jatkan, tai sitten mä teen mun aamurutiini, mä meditoin, mä menen kylmään suihkuun, mä syön ja kaikki nämä asiat ja teen itteni valmiiksi. Ja sitten mä taas jatkan sitä. Mut tärkeintä on se, että sä aloitat heti. Koska jos mä olisin herännyt, mä olisin meditoinut, mä olisin mennyt kylmään suihkuun, mä olisin syönyt, mä olisin tehnyt nämä kaikki asiat pukenut. Sitten mä olisin keksinyt taas jonkun tekosyyn, että miksi mä en olisi voinut tehdä sitä työtä. Mutta jos mä aloitan heti, niin se työ on niinku siinä valmiina. Ja mun on tavallaan pakko jatkaa sitä. Ja usein, kun sä aloitat tekemään niitä töitä, esimerkiksi nyt mä aloitan tekemään näitä töitä, tää on mun toinen video, mitä mä kuvaan tässä putkeen, niin mä en halua lopettaa. Tällä hetkellä mulla on semmonen flow-tila päällä, mun päässä ei ole oikein mitään muita ajatuksia, ja mä keskityn vaan tähän puhumiseen, ja mä en halua lopettaa siihen asti, että mä oon kuvannut nää tarvittavat 5 videoa.
Joten sama varmaan tapahtuu, jos sä luet vaikka kokeisiin. Sä oot varmaan huomannut, jos sä luet kokeeseen, tai jos sä ajattelet, että nyt illalla mä luen kokeeseen, ja sä koko ajan viivyttelet, niin sä et oikein ikinä saa sitä niinku lukemista aikaa. Mutta jos sä aloitat heti kun sä pystyt lukemaan, heti kun sä oot vaikka tullut kotiin, sä luet, niin sit sä oot silleen, aah, mä en ymmärrä tätä asiaa, aah, mun pitää lukea nämä kaikki asiat. Ja sä saat niin paljon enemmän aikaa ja niin paljon tehokkaammin ne asiat aikaan, jos sä vaan aloitat heti. Ja toinen tosi tärkeä asia on se, että sä tiedät tarkalleen, mitä sä oot tehdä ja tarkalleen kauan siinä menee. Et mun puhelimen kalenterissa niin lukee, että kuvaa 5 videota ja siinä lukee ne kellonajat, mistä mihin mä aion kuvata. Ja tää on tosi tärkeä, koska aina ennen kuin sä aloitat sun työt, sun pitää tietää tarkalleen, ihan tarkalleen, mitä sä aiot tehdä ja kauan siinä pitäisi mennä. Koska yksi niinku, tosimmista, mä en edes tiedä, onko se sana, mutta yksi eniten todenmukainen asia, mitä mä oon kuullut mun elämässä, on tällainen asia kuin Parkinson's Law. Ja se tarkoittaa sitä, että ihan sama kuin pitkä joku deadline on, niin sä saat sen asian aikaan just ennen sitä deadlinea. Että jos mulla on vaikka 2 tuntia aikaa kuvaa ja sitten laittaa YouTubeen 5 videoa, niin siinä menee täsmälleen 2 tuntia. Samalla tavalla, jos sulla on koulussa vaikka joku essee. Sä tiedät itsekin, jos 6 viikon päähän tulee essee, sä saat sen valmiiksi 30 minuuttia ennen kuin se pitää palauttaa. Mutta jos se sama essee pitäisi palauttaa tänään illalla, niin sä saisit sen valmiiksi. Joten deadlineit ei ole kivoi, kenenkään mielestä ei ole kivoi, mutta jos sä asetat itsellesi aikarajoituksia, niin sä saat kaikki asiat niin paljon nopeammin valmiiksi. Ja tämän takia myös se, että sä tiedät tarkalleen, mitä sun pitää tehdä, koska jos mä olisin kirjoittanut mun kalenteriin vaikka, että tee YouTube-töitä 2 tuntia, niin mä olisin varmaan vaihtanut mun kanavan banneria, mun profiilikuvaa, vastannut vähän kommentteihin, mä olisin, tämän pikkukuva ei näytä niin hyvältä, mä olisin tehnyt se uudestaan, sitten mä olisin kattonut mun tilastoja ja tehnyt näitä kaikki asioita, jotka ei niin kuin tee sitä tärkeintä asiaa YouTubessa, eli käsikirjoittaa videoita, kuvaa videoita ja laittaa ne YouTubeen. Mutta jos mä kirjoitan ylös, mitä mä teen, eilen mä käsikirjoitin video, tänään mä kuvaan video, niin mä tiedän tarkalleen, mitä niin kuin mun pitää tehdä. Sama jos sä vaikka opiskelet tai vaikka treenaat. Jos sä sanot, että sä treenaat fudista, niin sä et oikein tiedä tarkalleen, mitä sun pitää tehdä. Mutta jos sä sanot, mä vedän 50 vetoa, sit mä kuljetan tälleen, sit mä harjoittelen tätä, niin sä saat ne asiat niin paljon tehokkaammin aikaan ja sä saat niin paljon enemmän irti siitä niin kuin annetusta työmäärästä. Ja toinen, tai silleen tähän liittyen tähän toiseen asiaan, on tällainen kuin 80-20 sääntö. Ja tää tarkoittaa sitä, nyt kuuntele tarkkaan, koska tää on vähän monimutkaista, josta kuulette ekan kertaa, että 20% teoista, niistä seuraa 80% tuloksista. Ja tää tarkoittaa esimerkiksi, mä käytän nyt YouTubea koko ajan esimerkkiä, koska tää on niinku helppo selittää, mut 20% tehtävistä, eli jos on 100% tehtäviä, kyllä me ymmärretään kaikki prosentit, niin 20% niistä tehtävistä, jotka on tärkeimpiä, on kuvaaminen, editoiminen ja julkaiseminen ja käsikirjoittaminen myös. Sitten on 80% jotain kaikkea muuta, mitä voi tehdä, vastaa kommentteihin, ottaa kaupallisia yhteistyötä, mä voin mennä joku toisen podcastiin, mä voin verkostoitua, mä voin kirjoittaa ihmisille viestejä, mutta nämä asiat tuo mulle vaan 20% tuloksia, kun nämä 20% näistä teoista tuo 80% tuloksia. Koska jos sä mietit, jos mä pelkästään keskityn siihen, mitä mä käytännössä nyt teen, että mä käsikirjoitan videoita, mä kuvaan videoita ja mä laitan YouTubeen, niin mä saan 80% niistä tuloksista, kun jos mä tekisin kaikki nuo asiat ja sit ekstrana mä tekisin kaikkia näitä turhia juttuja. Joten sen takia keskity, kun sä teet töitä, keskity vaan niihin 20% niistä tärkeimmistä asioista. Niin kuin esim. Sama, mulla on mun kaverikaan esim. Ikkunapesuyritys. Mä voisin tehdä 1000 eri asiaa. Mä pystyisin vaihtamaan meidän logoa koko ajan, tehdä paremmat nettisivut. Mä pystyisin tehdä niin paljon eri asioita. Mutta tärkeimmät asiat on ne, että me saadaan asiakkaita ja me pestään ne ikkunat. Ja toi on se, mihin me keskitytään. Me ei keskitytä mihinkään turhaa, vaan me keskitytään vaan siihen olennaiseen. Ja kolmas asia, mikä on, tää on niinku semmonen lifehack. Mä en tiedä, miksi moni niinku enempi ihminen ei puhu tästä. Mut on se, että ole kiireinen. Koska tosi moni ihminen tässä nykymaailmassa sanoo, että joo, sun ei pidä olla kiireinen, sun pitää rentoutua ja sun pitää ottaa taukoja ja tälleen. Ja varsinkin arkipäiviin mä oon oikeesti ihan eri mieltä. Mun mielestä arkipäivän niinku 100% sun päivästä pitäis käyttää asioihin, jotka kehittää sun elämää. Sun elämä voi kehittää se, että sä syöt hyvin, se, että sä nukut hyvin, se, että tälleen. Mutta sun ei pitäis tuhlaa yhtään aikaa, koska silloin siitä ajan tuhlaamisesta tulee sulle semmonen rutiini. Koska jos sun aikataulu on kiireinen, esimerkiksi, tässä on esimerkki. Silloin kun sä käyt koulussa,
todennäköisesti, tai toivottavasti ainakin, sä meet niille kaikille tunneille ja sä meet sinne minuutille, kun silloin kun sun pitää olla siellä. Mutta silloin, kun sä oot vaikka koton ja sä lupaat itsellesi tehdä jotain, niin sä et ikin tee sitä, koska sulle ei ole aikataulua. Aikataulu pitää sut kiireisesti, sä tiedät, eikä mulla fysiikkaa, sit mulla matikkaa, sit mulla terveystietoa, sit mulla nää. Sulla on niinku monta asiaa, mitä sun pitää tehdä, ja sä et edes ei mietti, että meemme tonne terveystietoa tunnille vai en, vaan sä vaan meet sinne, koska se on rutiini, sä vaan automaattisesti meet kaikkialle. Samalla tavalla, jos mun omassa aikataulussa lukee, että tee videoita koulun jälkeen, niin silloin mä myöskin teen ne, koska siitä tulee mulle semmonen rutiini, mitä mä oon tottunut tekemään. Ja tämän takia joka ilta sun pitää saada, joka ilta kirjoita sun seuraavalle päivälle sun aikataulu. Esimerkiksi mä nyt luen mun seuraavan päivän mun huomisen aikataulun. Ja mä en sano, että olisi mitenkään normaali päivä mulle, tai että niinku normaalin päivän mä saan näin paljon aikaa, tai katsotaan, jos mä edes onnistun tää Suomeen. Mut huomenna, koska meillä on koeviikko, mulla ei huomenna koe, että mulla on huomenna vapaa päivä koulusta, niin tässä on mitä mä ajattelen tehdä. Mä herään 8:00, mä käsikirjoitan 5 videoa. Sitten mä teen aamurutiini, eli kylmäsuikku, meditointi, aamupala, kaikkea tällaista. Sen jälkeen mä kuvaan ne 5 videoa ja mä julkaisen ne 5 videoa, tai niinku laitan ne ajastetuksi. Sen jälkeen mä teen 1,5 tuntia mun uskonnon verkkokurssiin. Sen jälkeen mä syön. Sen jälkeen 1,5 tuntia mä yritän saada mun niinku maksullisia tuotteita niinku paremmaksi niinku korjattu. Ja mä en nyt jaksa selittää, että tuutte näkee jossain kohtaa, mutta kuitenkin mä teen siitä töitä. Sen jälkeen seuraavat 2 tuntia mä käytän siihen, että mä menen salille. Ja mä oon salille, mä tuun kotiin. Sitten mä käytän 30 minuuttia siihen, tai jotain tunnin, että mä syön. Sitten sen jälkeen mä menen tunniksi ennen mun treenei, harjoittelen niinku omatoimisesti, ja sit mulla on treenit, ja sit mä tuun kotiin, ja sit mä en nukkuu. Eli tossa on käytännössä täydellinen päivä. Jos mä onnistun tossa, mä saan enemmän aikaan yhdessä päivässä, kuin suurin osa ihmistä saa vaikka viikossa tai 2 viikossa. Ja jos mä oikeesti keskityn noihin töihin. Ja tossa kun mulla on aikataulu, mä tiedän tarkalleen, mitä mun pitää tehdä, niin mä en pysty käyttämään 15 minuuttia siihen, että mä otan päivuunet, koska se niinku siirtäis koko sen niinku päivän asiat eteenpäin. Ja ne kaikki asiat meni suonosti. Joten jos sä oot kiireinen, sut on pakotettu tekemään ne tarvittavat työt. Ja jos sä niinku katot tätä videoa, sä oot oikeesti erilainen muista ihmisistä. Ei kukaan normaali ihminen, mä en nyt näe, kun tää on kuvannut, mutta mä oletan 10-15 minuuttia. Kukaan normaali ihminen ei kato videoa, jos puhutaan siitä, että miten sä voit kehittää sun elämää ilman mitään editointia. Ja sä kuuntelet oikeesti loppuun asti. Joten niinku sä todennäköisesti tykkäät siitä, mitä mä puhun, millaisista asioista mä puhun. Joten tilaa kanava. Ja sä haluat niinku voittaa muut ihmiset tässä elämässä. Joten katso tää video tässä, koska tässä mä kerron, miten elämä on kilpailu ja miten sun ei kannata jäädä jälkeen. Ja samalla on niinku strategioita, miten sä et jää jälkeen. Ja kiitos, kun katsoit tää video.